Moi! Ja tervetuloa taas tänne mun duemobileisiin. Jatketaan tätä päiväkirjan lukua. Eli mihinkäs me jäätiinkään, me ollaan nyt luettu päivät 1, 2, 3, niin jatketaan päivästä 4. Torstai, day 4. Hello, new life. Hullun pitkän tuntunen päivä takana. Tänään tapasin hostit, ihania ihmisiä. Kaikki puhuu ja nauraa tosi paljon. Ulkona ukkostaa. Tänään ollaan kierrelty biivillää, näin koulun yömäs. Tulee olemaan kiirettä ja niin hyvä. Oon nyt tosi väsynyt. Kävin tänään koneella. Kotiin en ole vielä saanut yhteyttä. Yritin soittaa. Lähinnä raha-asioita ja ilmoittaa, että kaikki on hyvin. Kaikki on ihan kuin leffoista. Käyn nukkuu. XOXO, Reetta. VS. Käytiin Kiilis kaupas, jossa myydään prom-mekkoi. Sovitin yhtä. Se oli siistii. 10.8.2012 perjantai, day 5. Tutustumista kaikkeen. Host-äiti tuli herättämään mut ja mentiin koululle hakee host-sisko. Ne näytti mulle vähän kuin koulua ja juttelin sihteerin kanssa. Sitten tultiin kotiin lounalle. Söin elämäni ekan peanut butter and jelly sandwichin, hassun makusta. Sitten mentiin host-veljen teatterikerhoon. Niillä oli joku pikku show. Sitten oltiin kotoon joku aika, kun host-äiti ja host-sisko lähti. Pelattiin host-veljen kanssa 5 yömäs. Ja mentiin biiville lenkille koirien, kahden perheen koirien kanssa. Alku meni hyvin, mutta sit toinen niistä söi maasta jotain outoa ja Dunkin Donutsin kohdalla toinen lähti juosten karkuun. Kesti hetki, mutta sit saatiin piiritettyä se. Loput mentiin kotiin, host isä laittoi meille nukettei, katsottiin Simpsoneita. Ennen 9 lähdettiin leffaa, kun host-sisko tuli bänditreeneistä. Mentiin siis 300 katsoa Hunger Gamesia. Olen jo aika hyvin sopeutunut tähän. Mut vielä väsyttää vähän liikaa. Talosta sen verran, että just hauska semmoin mitä pieneen toivoin, että salakäytäviä yömässä. No, ensiksikin täällä on kaikki jänniä ovia, mitkä johtaa ties minne. Esim. Yhdestä ovesta pääsee kellariin, jossa menee tunneli talon alta toiselle ovelle. Ruoka on hullua. Paljon eri purkkeja yömässä. XOXO. Eka graduation party täällä. Aamupäivä meni host-veljen kanssa pelaillen ja olin hetken koneella. Sitten host-sisko tuli hakee mut iltapäivällä ja me mentiin graduation partyihin. Yhen... Tässä tulee vaikea, jos mä en voi vaan sanoa näitä mistään nimiä. Yhen Jenin. Mä vaan sanon jonkun mikä on. Ehkä vähän sinne päin, ehkä ei. Yhden Jenin. Siellä oli hauskaa. Ihan erilaista kuin kuvittelin. Me leikittiin ja pelattiin pelejä. Ei ollut mitenkään muodolliset juhlat. Niin kuin host-sisko kertoi, että ne on aina tollasia. Tapasin siis uusia ihmisiä ja oli hauskaa. Sen jälkeen mentiin biiville ja Beeville Dinery. Sen jälkeen mentiin Beeville Dinery. Suoraan jostain Grease-leffat. Ihana. Siellä oli joku random pariskunta, ketkä kyseli kaikkea muuta. Kotona katsottiin Forrest Gump, kun halusin, ja äsken oltiin uimas, kun meillä on uima-allas ja poreamme. Huomenna aamulla mennään kirkkoon. Mun pitää siis mennä sinne joka sunnuntai. Ei se mitään. Varmaan ihan mielenkiintoista. Ne on siis katolisia. Nyt alkaa olla hauskempaa. Päivä päivältä paranee. XOXO, Reetta. Ja kiva taas, kun tuli kuuntelemaan mun vaihtoripäiväkirjoja. Ja palaillaan taas sitten. Katsotaan, minkälaista oli mun eka kirkkokäynti katolisessa kirkossa. Se selviää seuraavassa osassa. See you.